OneCoin on uusi kryptovaluutta. OneCoin. Pyramidi. OneCoin. Eikälä, asenne kuntoon. OneCoin. Paine jatkuvaan nousuun on hurja. Pyramidi. Kuuntele, sä nauret vaan mies. OneCoin. Jackpot kyseessä. Jackpot kyseessä. OneCoin. Mätään salattavaa yhtään kenellekään. OneCoin. Ja Anipavian tilia. Jackpot kyseessä. OneCoin on uusi kryptovaluutta. Petteri, ihan oikeasti, kato, sä voit olla jotain mieltä asiasta, mutta sun pitäisi selvittää faksat. Lähdetkö mun kanssa Sofiaan, mennäänkö paikan päälle tapa yhtiöjohtajata? Sovitaanko tässä, en nyt mä maksan lennon. Elää hököitä, Petteri, omies. Kun kaikki faktat löytyy, lähdetään sinne Sofiaan ja aukee sullekin. Yhtiö luota valuutan yksityisenä, isommaksi kuin Bitcoin. Sä et voi sille valitettavasti mitään. Ja tulee avaamaan tämän globaalisti seuraavan 4 vuoden kuluessa. Eli meillä syntyy 2,1 miljardia kolikkoa ja piste. No ei valuuttaa voi tällä tavalla luoda tyhjettä ja tämä, että... Eikö? Mitäs Bitcoin on luotu?